Mä oon Tikaniemen Paula ja mä olen asunut täällä Hiidenrinteessä niin kuin aikaisemmin, ja sitten kun meidän talo myytiin, niin mä joudun lähtemään, mun veli osti sen talon, niin mä joudun lähtemään. Mä asun nyt Puistokadulla ja tykkäsin asua kyllä Hiidenrinteessä. Se oli semmoinen mukava ja oma rauha, oma kotitalo, ja tunsi aika hyvin kaikki naapurit ja oli semmoinen yhteisöllisyys kuitenkin, mutta nyt kun mä asun kerrostalossa, niin se ei ole ollenkaan sama kuin tämä Rootion juttu. Et ihmiset ei oikein niin kuin tajuu sillä lailla, että ihan mukava paikka kyllä on, mutta sitten siellä on joitakin ihmisiä, jotka erottuu toisista. Pieni semmoinen kourallinen, niin se niin kuin sitten kaikkien maineen tavallaan niin sitten, että se on ikävää kyllä. Mä asun tuolla niin sanotun vanhan Rootion puolella. Anttila Maija-Liisa, ja olen nyt tuli helmikuun alussa 72 vuonna muuttanut tänne. Ensin asuin saman kadun toisessa päässä 7 vuotta perheineni, ja sitten muutin toiseen päähän. Posti vielä 3 kertaa pyysi ilmoittamaan osoitemuutoksen, kun oli lehtorinne 10B8. Ja nyt on lehtorinne 1B8. Ja kun se on ilmoitettu ja se on muutettu, niin sitten ne vasta uskoo, kun ne postinkantajat ei katsonut tarkempaa. Ja nyt mä oon asunut siinä sitten yksikseni. Poika muutti 2004, meni avioon, niin muutti Kirkkonummelle. Ja hän asui siihen asti mun kanssa, erotti jo 87. Ja nyt on mies jo tuhkattukin, että ei niitäkään murheita enää. Mutta kyllä mä oon tykännyt asua, vaikka sanonkin hitaana hämäläisenä, on vanajan pitäjästä, mitä ei enää osu Hämeenlinnan kaupunkia, niin ei ole mistään kotoisin. Niin en ole vieläkään oikein tunne itseäni rootiolaiseksi, vaikka olen 51 vuotta asunut. Mutta hyvä täällä on ollut asua. Mä ainakin tykkään, kun se on tullut lapsiperheitä. Se oli ihan eläkeläisten talo, nyt siinä on lapsiperheitä. Että mä oon päätyhuoneusto, niin antaa leikkiä. Siinä on koko aika liikettä. Vielä mä sanon tuosta Hiidenrinteessä, että meidän tontilla siellä oli semmoinen vanha kaivo. Ja nyt se jouduttiin sitten tässä muutama vuosi takaperin täyttämään. Loijan kaupunki täytti sen niin kuin ton Soran kanssa. Joo, se mikä on joo, kyllä. Niin siitäkin on monennäköiset jutut, että otettiin siinä sitten jotain kasteluvettä ja mitä kaikkea, ja sitten se alkoi olla sillä, että se oli pakko täyttää. Mutta sitten muistan kaikki semmoisia vanhoja muistoja, että siellä oli semmoinen vanha laituri siellä alhaalla, ja siellä kävin noita minun vaatteita pesemässä, ja siellä oli semmoinen sauna oli, ja siellä oli semmoinen Hilja, joka oli saunamajuri siellä. Ja sitten me käytiin aina kerran viikossa siellä aina sit saunassa, ja meillä oli yhteinen saunavuoro. Ja mä olin sitten semmoinen vähän lihavahko silloin nuorena, ja sitten mentiin kaikki yhtä aikaa saunaan, isä ja äiti ja me lapset, ja mulla oli semmoiset lairutushousut jalassa. Ja kun mä menin tuonne lauteelle, niin ne tuli ilmaa täyteen, ja meidän isä sanoi, että mikä sillä meidän likalla nyt on. Mä olin kuin avaruus oli jo, kun mä olin siellä lauteella. Mä sanoin, älä välitä, kun mä hänen päästä olen tosi hoikka, mutta ei semmoista päivää näkynyt, että mä olisin laihtunut niiden housujen kanssa. Ja siellä oli sitten vielä, kun meillä ei ollut mitään pesupaikkaa, niin siellä oli sitten semmoinen pesupaikka, että siellä pestiin pyykkiä ja siellä oli mankelit ja kaikki siellä alhaalla. Kyllä niitä asioita niin kuin lämmöllä niin kuin muistelee niistä lapsuutta ja kaikkia. Missä sä oot käynyt tässä sitten asuessasi koulua? Hiidenkoulussa, joo. Meillä oli semmoinen kuin Louhiluoto siellä opettajana. Se oli aika semmoinen tiukka opettaja. Karttakeppi heilui ja sitten saatiin aina välillä näpeille tuosta noin, että nyt olette hiljaa, tai sitten eteiseen pistettiin seisomaan. Ja kaikki ne lapset kävi ennen vanhaa tuolla Hiiden koululla. Ja minä olin 14-vuotiaana mennyt Nooteren kauppaan töihin, ja mä olin
6 vuotta siellä 20 astikka. Ja sitten Tauno ja toi Mirja piti sitä Noiteren kauppaa ja kaikki ihmiset kävi täältä mäestä sitten sinne kauppaan. Mä olin niin lapsellinen, että mä rytäsin siellä ja juoksin sen toisen myyjän kanssa. Sitten ne meinasi välillä hermostua, kun mä olin kauhean. Se oli joo. 1975 niin pidettiin UKK-kansahiihto, niin se lähti täältä Routiolta. Tuolta uimaranta oli vanha Roution puolella silloin. Se lähti siitä alas ja meni Moisionlahden yli Lempolaan ja Lempolasta Virkkalaan. Se oli tehty se hiihtolatu. Ja mun piti ehtiä 19 takaisin, kun poika oli 8 vanha ja harrasti silloin uintia. Espoon uimahalliin menivät kilpahiihtäjät uimaan, että jos et ole siksi 11 aikaan takaisin, niin sä jäät kyydistä. Mulla oli kauhea kiire, niin Siltasaari oli just tullut ja hän hiihti sitä mäkeä ylös hitaasti, niin mä pyysin latua siinä ylämäessä, niin hän jälkeenpäin sitten, kun mä poikaa vein kouluun, niin sanoin, että ai sinä se olit, kun kiirehdit siellä hänen ohitte, että mikä kiire sulla oli. Pitikin edetä uimakilpailuihin. Henkilö tai hahmo, joka on jäänyt teille kauheasti mieleen, niin kuin hyvässä tai huonossa, mutta onko se joku semmoinen? No opettaja Manninen on semmoinen persoona. Mun mielestä Siltasaari ja kyllä Pirjo Patinenkin. Mun poika aina sanoi, että se on täsmätäti, kun se vaati niin tarkkaan aina. Niin se on täsmätäti. Kyllä, että Semmoinen vanhan ajan opettaja. Joo, hän aina itki, kun oli aamuhartaus, niin hän aina itki kauheasti siellä aamuhartaudessa. Me lapset ihmeteltiin, että miksi hän itkee, mutta se kuului hänen persoonaan, että hän itki niin kuin. Kyllähän se oli silloin ennen vanhaa, niin tämähän oli ihan metsänä täällä, ei ollut mitään. Siinä kun meidänkin siinä toispuolella, niin ei ollut mitään niin kuin silleen. Ja sitten oli siinä, kun on se ensimmäinen kerrostalo tuolta sieltä liikennejakajasta, kun lähdetään, niin tässä oli kioski sitten tässä välissä. Kyllä, mä kun olin töissä, niin mä moneen taloon kuskannut ruokaa ja kaikki. Mä olin semmoinen niin kuin suppari sitten, kun siinä Roution kaupassa oli, niin mä muistan sitten tuossa asui semmoinen Hilja tuossa, kun tullaan sieltä Roution siitä niin ja mennään tänne ylöspäin. Mikähän katu se on. Siinä on keltainen hieno talo siinä ja se on aidattu se, niin siellä asui semmoinen Hilja ja sillä oli kauheasti kissoja. Ja kaikki tiesi sen Hiljan, millä oli ja kauhean kissanpissa haisi aina, kun se tuli kauppaankin sillä ja mä aina kuskasin sille sitten jotain tavaraa, kun mä tulin kaupasta. Niin pieni mökki, mutta ei sitä enää ole. Se siinä punainen mökki oli jo. Joo. Niin, siinä oli tosiaan kissoja ja ai mikä lemu oli siellä, kova lemu. Me tehtiin suksilatuja, niin tämä omistaja Wikström, se oli, ei antanut siitä hiihtää. Ja mä olin silloin kaavoitustoimistossa töissä, niin Siltasaari tuli sinne ja sanoi, että pitäisi kunnanjohtaja Pauli Koskinen ja Kari Torikka mennä, ottaa hattu kauniisti käteen ja mennä Wikströmiltä pyytää lupaa, että saa Roution koululla, ei ollut vielä silloin uutta, että routiolaiset lapset pääsee suoraan siitä Hiiden koululle kävellen. Niin Torikan Kari sanoi, että joo, että Siltasaari on hyvä vaan ja menee, ottaa hatun kauniiseen käteen, menee. Siltasaari meni ja kysyi ja sai luvan ja se on tänä päivänä se tie, menee tuosta Karnasten tiestä. Kun muuttaa tänne muualta, Lohjalta, niin moni on sanonut, että tullut niin kuin hämmästykseksi, huomaa, että miten niin kuin täällä on tavallaan semmoinen oma mehenki. Niin oletteko te samaa mieltä? Mä olen samaa mieltä, koska kun se on ihan, siis vieraat ihmisetkin, silloin varsinkin aikaisemmin, kun oikeastaan tunsikin paremmin, kun oli täällä niin kuin ihmisten kanssa paljon tekemisissä ja lasten kanssa. Mutta nytkin, niin tuolla outoja vastaan ne tervehtii. Ja kyllä tämä on parantunut paljon. Aikaisemmin tämä oli paljon huonommassa maineessa, mitä se on nykyään. Joo, siinäkin Siltasaari yritti tehdä töitä aina. Sitä, että kun Routio oli niin kuriton sukupolvi täällä. Viikatemies vaan asui tuolla. Just noin muutamat ihmiset tekee sen silleen, että vaikka on ihan kunnollista porukkaa, mutta sitten aina, tämä kun on paljon ihmisiä muuttaa muualta päin Suomeen yhteen paikkaan, niin se on selväkin, että siellä on kaikki aineesta sitten. Miksi Routiolla on hyvä olla, niin mikä se olisi yksi asia, mikä tekee sen hyvä olla? Tämä on se yhteisöllisyys ja just, että täällä
kun on nyt yli 50 vuotta ollut, niin tämän tuntee jo niin kuin kodikseen, vaikka mä sanoin, että en mä ole vieläkään Routiolainen, mutta että kyllä täällä on. Ja senhän voi itse tehdä sen aloitteen, jos joku outo tulee vastaan. Kun aukaisee suunsa, niin kyllä vastakaikua tulee aina. Mäkin olen 50 vuotta ollut pois täältä, ja silti mä tulin äitin edunvalvojaksi vielä 50 vuoden päästä. Niin, että kyllä täällä sikäli on ollut hyvä olla. Ja sitten täällä on koulukavereita, Kaurion Pirjo, mikä ottaa koiraa välillä, kun mä menen jonnekin, ja muitakin ystäviä. Niin kyllä se vaan vetää tää Routio kuitenkin. Siinä on joku imu. Niin.